Luen Galattalaiskirjeen ensimmäistä luvusta sen 2 ensimmäistä jaetta. Paavali, apostoli virkansa saanut, ei ihmisiltä eikä ihmisen kautta, vaan Jeesuksen Kristuksen kautta ja Isän Jumalan, joka on hänet kuolleista herättänyt, ja kaikki veljet, jotka ovat minun kanssani Galatian seurakunnille. Näillä esittelysanoilla apostoli Paavali aloitti tämän kirjeensä galattalaisille. Tämä paikka, seutu, jossa Galattia oli, sehän on nykyistä vähää Aasiaa, lähemmin sanottuna Turkkia. Silloisen Rooman valtakunnan provinssi Galattia nimisenä oli nykyisen Turkin alueella, ja tämä nimi itsessään johtuu kaiken todennäköisyyden mukaan siitä, että Euroopasta, Länsi-Euroopasta, lähinnä Ranskasta, muutti ihmisiä joistakin syistä vähään Aasiaan. Heitä nimitetään nimellä kelttiläiset, ja kun he olivat siitä Euroopan osasta, joka tunnettiin nimellä Gallia, niin he veivät mukanaan tällaisen nimen, niin että sitä paikkakuntaa, mihinkä he sitten siirtyivät, kutsuttiin myöhemmin Galattiaksi. Nimi siis johtuu oikeastaan eurooppalaisista, vaikka seutukunta onkin Aasiaa. Tämä kirje Galattian provinssissa olleille seurakunnille on kirjoitettu kaiken todennäköisyyden mukaan vuonna 68. Ja sitä on syystä kutsuttu kristillisen vapauden peruskirjaksi. Jos etsittäisiin tästä sinänsä lyhyestä kirjeestä sen johtoajatus, niin minun mielestäni se olisi 5. luvun ensimmäisessä jakeessa, jossa sanotaan näin: vapauteen Kristus vapautti meidät. Tällainen kirja ja kirje on oikeastaan juuri kristillisen vapauden puolustus siitä syystä, että niille seutukunnille oli tullut lain opettajia sen jälkeen, kun siellä oli saarnattu vapauden evankeliumia ja ihmiset joutuivat uudelleen lain orjuuteen koettuaan evankeliumin voiman. Varmaan tämä on yksi syy, minkä tähden apostoli tämän kirjeensä aloittikin tällä tavalla, että hän esitteli itsensä. Paavali, apostoli, virkansa saanut, ei ihmisiltä eikä ihmisen kautta, vaan Jeesuksen Kristuksen kautta. Hän esitteli itsensä apostolina. Tietenkin nousee kysymys, että kuka on apostoli ja onko näitä apostoleita vielä meidän päivinämme. Kun tällaista asiaa ajattelemme pohjaan asti, niin kyllä Raamattu antaa sellaisen opin ja käsityksen, että apostoleita on olemassa varmaan meidänkin päivinämme. Efesolaiskirjeen 4. luvussa on ilmoitettu näin 11. jakeessa: ja hän antoi muutamat apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi, tehdäkseen pyhät täysin valmiiksi palveluksen työhön, Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Tämän kaltaisia hengellisten virkojen hoitajia tarvittiin ei ainoastaan apostolisena aikana, vaan niin kauan kuin pyhiä, eli uskovaisia ihmisiä tässä maassa on, sillä sanan palvelustehtävän varsinainen tarkoitus on tehdä uskovaiset ihmiset, eli pyhät, valmiiksi palveluksen työhön, Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Ja tämän kaltaisessa valmistamistehtävässä tarvitaan myöskin apostoleita. Mutta olkoon nyt sitten kysymys kenestäkä tahansa, apostolista, evankelistasta tai
yleensä hengellisen viran hoitajasta. Niin tällainen virka saadaan Jumalalta, ja siihen viittaa apostolin sanatkin, hän antoi muutamia apostoleiksi. Ihmiset eivät siis voi tehdä itseään kykeneväksi johonkin hengelliseen virkaan. Ihmistä ei myöskään voida opettaa niin pitkälle, että hänestä tulisi kykenevä hoitamaan hengellistä virkaa. Tietenkin on selvää, että kaikilla on oppimista, mutta hengelliseen virkaan voidaan opettaa vain ihmistä, joka on tällaisen viran saanut Jumalalta. Kaikki muu on ihmistouhuilua. Lähtökohtana täytyy olla jumalallinen kutsu ja tämän kutsun mukana tuleva jumalallinen armoitus, ja tämä armoitus näkyy asianomaisen ihmisen toiminnassa. Armoitusta ei voida ihmiselle opettaa. Se täytyy saada Jumalalta hengen kautta. Siitä syystä tämä ensimmäinen jae on erittäin tärkeä, jos ajattelemme raamatullista paikallisseurakuntaa. Tämä mies, joka kirjoitti, hän oli saanut tämän virkansa Jumalalta, ja se oli myöskin sitten nähtävissä hänen toiminnassaan, että hän oli saanut tämän tehtävän Jumalalta. On syytä kyllä selvyyden vuoksi mainita, että sen kaltaista apostolia, kun tämä kirjoittaja oli, ei kyllä ole seurakunnan historian aikana toista ollut. Hän oli erikoinen Jumalan salaisuuksien talouden hoitaja, ja jos joku väittää nykyisin, että hän on samanlainen apostoli kuin Paavali, niin se on silkkaa valhetta siitä syystä, että hänellä myöskin silloin olisi oikeus kirjoittaa uutta testamenttia lisää. Tässä mielessä ei ole toista pakanain apostolia, eikä myöskään ole enää sellaisia apostoleita, jotka kelpaisivat niiden 12 joukkoon. Sillä he olivat erikoisjoukko, ja siihen joukkoon ei edes apostoli Paavalikaan kuulunut, vaikka voidaankin sanoa syystä, että hänen tehtävänsä oli monessa mielessä paljon laaja-alaisempi kuin kenenkään niistä 12. Nyt nimittäin niillä 12 Kristuksen apostolilla, joiden joukkoon apostoli Paavali, tämän kirjeen kirjoittaja, ei kuulunut, heillä oli jotakin sellaista. Heidän valintaansa liittyy tietty ehto, joka on sanottu apostolien tekojen ensimmäisessä luvussa, jakeessa 21 ja 22. Niin pitää siis yhden niistä miehistä, jotka ovat vaeltaneet meidän kanssamme, kaiken sen ajan, jona Herra Jeesus kävi sisälle ja ulos meidän tykönämme. Johanneksen kasteesta alkaen hamaan siihen päivään, jona hänet meiltä otettiin ylös, tulemaan hänen ylösnousemisensa todistajaksi meidän kanssamme. Kun Juudas Iskariot oli vilpistynyt pois apostolin virasta ja meni omaan paikkaansa, niin hänen tilalleen valittiin yksi, nimittäin Mattias. Ja ehto pääsyyn tähän 12 Kristuksen apostolin joukkoon oli se, mikä tässä on sanottu, että miehen piti olla sellainen mies, joka oli koko sen ajan, jonka Herra Jeesus vaikutti, noin 3,5 vuotta, yhdessä näiden toisten kanssa Johanneksen kasteesta lähtien, ollut mukana tässä työssä siihen asti, kunnes Jeesus nostettiin ylös. Yksistään tämä asetettu vaatimus aiheuttaa sen, että Paavali ei voinut kuulua tähän 12 joukkoon. Tämä on erittäin selvää, vaikka paljon on tehty työtä ja yritetty todistella, että oli virhe valita Mattias tähän nyt sitten näiden 12 joukkoon, että Paavali siihen kuului. Miksei meidän arvoasteikkomme mukaan, mutta hän ei sittenkään apostolina täyttänyt näitä vaatimuksia, jotka asetettiin niille 12. Mutta hän oli apostoli. Erikoisesti pakanoita varten, ja juuri tästä syystä voimme sanoa, että nämä miehet, 12 Kristuksen apostolia ja sitten pakanain apostoli Paavali, olivat erikoisapostoleita.
Kysymys usein nousee varsinkin Raamattu kouluissa, että kuka nyt sitten olisi meidän aikanamme apostoli. Apostolihan merkitsee lähetettyä ja jotkut lähetyssaarnaajat yleistivät tämän asian ja sanovat, että lähetyssaarnaaja on apostoli. Lähetyssaarnaaja voi olla yhtä hyvin avustaja kuin apostolikin. Hän voi olla evankelista, mutta hän voi olla myöskin opettaja raamatullisessa mielessä. Ja erittäin harvoin tapaamme ihmisiä, jotka sanoisivat, että minä olen apostoli. Ei minun tielleni ainakaan ole sattunut, ja se ehkä johtuu siitä, että yleensä sananjulistajat ovat sangen hyvin selville näistä pyhistä kirjoituksista, ja on olemassa tietty vaatimus Raamatussa apostoleista, tai tietynlaatuinen ilmoitus, joka varmaan on Jumalan hengen aikaansaama ilmoitus. Se on Paavalin itsensä kirjoittama toisessa korintolaiskirjeessä sen 12. luvun jakeessa 12. Onhan apostolin tunnusteot teidän keskuudessanne tehty kaikella väkevyydellä, tunnusmerkeillä ja ihmeillä ja voimateoilla. Tässä on siis oikeastaan apostolisen viran merkit, apostolin tunnusteot. Ja näyttää siltä, että jos tämän tekstin tarkoin tutkimme, niin apostolilla täytyy olla voimatekojen lahja, sillä tämä viimeinen sana voimateoilla viittaa siihen lahjaan, joka on Pyhän Hengen lahjojen luettelossa, henkilahjojen luettelossa, kun puhutaan uskonlahjasta, sairaiden parantamisen lahjoista ja voimatekojen lahjasta. Kirjoituksista me siis voimme päätellä, että apostolin virka edellyttää tämän kaltaisia lahjoja. Kun apostoli tällä tavalla esitteli itsensä, niin sillä oli varmaan erittäin suuri merkitys, sillä hänen piti puolustaa evankeliumin puhtautta sen aikaista lakijuutalaisuutta vastaan. Tämän lakijuutalaisuuden edustajat, hehän olivat virkansa saaneet siitä syystä, että he ovat syntyneet sellaiseen Israelin kansan sukukuntaan, jolle pappistehtävien hoitaminen kuului. He saivat sen ikään kuin luonnostaan, syntyperänsä perusteella. Apostoli Paavali sanoi, että hän ei saanut tätä ihmisten kautta. Ei saanut ihmisiltä eikä ihmisten kautta. Jos pysytään tällä apostolisella linjalla, niin käytännössä se merkitsee sitä, että uusi testamentillinen seurakunta ei voi ensinkään loppukädessäkään valita itselleen työntekijöitä, vaan voidaan ainoastaan todeta, kuka on Jumalan kutsuma työntekijä. Ja tämä voidaan päätellä siitä jäljestä, mikä hänen palvelustehtävässään on nähtävissä. Tämä on Uuden testamentin tie. Ihmiset ovat keksineet monenlaisia teitä, monenlaisia menettelytapoja. Mutta Uuden liiton seurakunnassa, josta puhuessani tarkoitan uskovaisten ihmisten muodostamaa seurakuntaa, sillä mitään muuta seurakuntaa ei Uusi testamentti tunne. Meidän keskellämme on olemassa Jumalan valinta, joka nähdään asianomaisen ihmisen toiminnassa. Se onkin oikeastaan erittäin turvallista, sillä nyt meidän ei tarvitse lähteä valitsemaan työntekijöitä Jumalan elovainiolle, me vain toteamme, kenet Herra on tähän valinnut. Me näemme sen heidän toiminnastaan. Näin se on alussakin ollut, ja me pyrimme apostolin aikaiseen seurakuntaelämään, niin meidän pitää säilyä tällä samalla vanhalla linjalla. Kun apostoli tällä tavalla puhui, että hän oli tällaisen viran, poikkeuksellisen viran, koko seurakuntatalouskauden kestäessä vallan poikkeuksellisen viran saanut, niin se ei
tehnyt hänestä sellaista ihmistä, että hän olisi ollut itse riittoinen. Vaan päinvastoin jo tässä esittelyssäänkin hän sanoo, että ja kaikki veljet, jotka ovat minun kanssani. Jos käyttäisimme nykyaikaista sanaa, niin meidän täytyisi käyttää sanaa ryhmätyöskentely. Hän ei siis esittänyt tätä kirjettään, että se on nyt hänen yksityinen kirjeensä, jonka hän vain ymmärtää eikä kukaan toinen, mutta hän sanoi, että tässä nyt on veljet minun kanssani. Kun minä kirjoitan tätä kirjettä, niin kanssani on veljiä. Me näemme tämän saman systeemin hänen kirjoituksissaan muuallakin. Jos luemme ensimmäisen tessalonikalaiskirjeen ensimmäisen luvun alkua, niin havaitsemme, kuinka tarkoin hän seurasi tätä yhteistyön periaatetta. Paavali ja Silvaanus ja Timoteus tessalonikalaisten seurakunnalle isässä Jumalassa ja Herrassa Jeesuksessa Kristuksessa. Vaikka hän oli tämän kirjeen laatija, niin todennäköistä on, että hän neuvotteli näiden työtovereitensa kanssa, jotka hän tässä mainitsee nimellä Silvaanus ja Timoteus. On ilmeistä, että tämä Silvaanus nimi on toinen nimi Siilaalle, hänen työtoverilleen. Ainakin on syytä niin olettaa. Joka tapauksessa hän tässäkin kohdassa, niin kuin galattalaiskirjeessäkin, antaa ymmärtää, että hän on tämän kaltaisen ryhmätyöskentelyn kannalla. Ja Jumalan valtakunnan työssä ovat vaarallisimpia ihmisiä olleet yksityisyrittäjät. Henkilöt, jotka eivät tarvitse kenenkään apua. Jumalan henki on aina sellainen voimatekijä, että se yhdistää meidät. Ja myöskin sellainen voimatekijä, että se tekee meidät tietoisiksi omasta rajoittuneisuudestamme. Ja juuri tämä tieto, että minä olen rajoittunut, pystyn vain yhden asian hoitamaan, jos useampia minulle työnnetään, niin sitten hoidan kaikki huonosti ja lopulta, jos niitä otan hoitaakseni liian paljon, niin kaikki tulee hoidettua niin huonosti, että on lopulta lähdettävä käpälämäkeen. Tämän kaltainen tieto panee ihmisen pienelle paikalle, joka meille kuuluukin, ja silloin tarvitaan toisia. Silloin sanotaan, että ja veljet, jotka ovat minun kanssani. Tällä sanalla veljet tietysti tarkoitetaan sisariakin oikeastaan. Monissa paikoissa, kun puhutaan Jumalan lapsista, niin tietysti se sisällyttää itseensä kaikki muutkin. Mutta tässä tapauksessa nyt Paavalin työtoverit olivat miehiä ja hän esitteli, että hän tällä tavalla Galattian seurakunnille yhdessä heidän kanssaan kirjoittaa. Galattian maakunnassa oli monia seurakuntia. Siitä syystä tämä kirje on kirjoitettu alkuperäisenä kappaleena useimmille seurakunnille. Ja ne ovat kaikki olleet samanlaisia seurakuntia, ne ovat syntyneet apostolisen mallin mukaan. Apostolinen malli on apostolien tekojen toisessa luvussa, näin ovat seurakunnat syntyneet apostolisena aikana. Ja jos tätä mallia olisi seurattu, niin muun muassa maailman lähetyskentillä olisi tilanne kokonaan toinen, mitä se tänään on. Suuret metelit. Sodat, vallankumoukset, ne on yleensä nykyisin kehitysmaissa järjestynyt niiden ihmisten toimesta, jotka ovat lähetyksen kasvatteja. Ja lähetykset ovat vieneet koulusivistyksen ja monta muutakin hyvää mennessään sosiaalisen ajattelun lähetyskentille, mutta he ovat myöskin tehneet nimikristittyjä, ihmisiä, joilla ei ole uuden syntymän kokemusta, ja näistä on tullut, niin kuin Wellingtonin herttu aikanaan sanoi, joukko sivistyneitä perkeleitä. Oli erittäin vahvaa kieltä, mutta sitä kieltä käytti mies, joka tunsi Englannin siirtomaapolitiikan, sillä useinhan oli niin, että lähetykset, suurien historiallisten kirkkojen lähetykset, eivät suinkaan olleet pelkästään evankeliumin julistajia, ne olivat siirtomaavallan asianajajia, joka tässä tulkoon sanottua.
Joka tapauksessa seurakunta, sellaisena kuin se alun perin syntyi, pitäisi olla tämän mallin mukaan syntynyt nytkin. Jakeet 41 ja 42 apostolien teoissa, jotka nyt ottivat hänen sanansa vastaan, ne kastettiin. Ja niin heitä lisääntyi sinä päivänä noin 3000 sielua. Ja he pysyivät apostolien opetuksessa ja keskinäisessä yhteydessä ja leivän murtamisessa ja rukouksissa. Tämä on alkuperäinen malli siitä syystä, että tämä oli ensimmäinen kristillinen seurakunta, joka syntyi Jerusalemissa. Ja se syntyi tällä tavalla. Olkoon historiallinen kehitys mikä tahansa, niin Raamattu ei ole historiallisen kehityksen toiseksi muuttama kirja. Tämä kirja on pysynyt samana, ja siitä syystä meidänkin päivinämme raamatullinen seurakunta syntyy tällä tavalla. Tällä tavalla olivat syntyneet kaikki ne seurakunnat Galatian provinssissa, joille apostoli Paavali galattalaiskirjeensä osoitti. Se oli osoitettu niille seurakunnille, uskovaisista ihmisistä kokoonpannuille paikallisseurakunnille. Tämä oli apostolinen järjestys. Ja kun uskon puhdistuksen suuri periaate on takaisin Raamattuun, niin me emme voi sivuuttaa tätä paikallisseurakunta-ajatusta, joka on niin selvä Raamatussa, vaan me sanomme, että uskon puhdistus toteutuu kuin tässäkin kohdassa. Jotka ottavat sanan vastaan, ne kastetaan, ja nämä ihmiset sitten muodostavat raamatullisen paikallisseurakunnan. Tietenkin on selvää, että nyt kehityksen myötä on tultu siihen kohtaan, että saattaa jollakin paikkakunnalla olla raamatullisia seurakuntia eri nimisiä. Ei sitten kuulu tämän minun esitykseni puitteisiin, mutta tämän kaltaisille uskovaisten ihmisten muodostamille seurakunnille galattalaiskirje oli osoitettu. Ja sen jälkeen apostoli esittää heille toivotuksen. Tällaisen ihmeellisen toivotuksen. Armo teille ja rauha Jumalalta meidän isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Tämän kaltaiseen toivotukseen, jonka hän esittelyn jälkeen tässä tuo julki, sisältyy valtava totuus. Armo teille ja rauha. Tässä järjestyksessä nimittäin koetaan Jumalan maailmassa asioita. Rauhaa ei voida kokea ilman armon tuntoa. Tämä pätee kaikkiin ihmisiin. Jos maailman ihminen, uudesti syntymätön ihminen, tavoittelee Jumalan rauhaa, niin hän ei voi tätä rauhaa saada muutoin kuin tulemalla armon tuntoon. Ja armon tuntoon hän voi tulla vain sitä tietää, että hän tietää, mitä Jeesus on tehnyt hänen hyväkseen ja puolestaan. Armon tuntoon ei siis tulla jonkun ihmeellisen kokemuksen perusteella. Ihminen saattaa Jumalan voiman vaikutuksesta tai muustakin vaikutuksesta kaatua saamatta rauhaa. Se on vain voimavaikutus, jonka todellinen tulos riippuu siitä, mitä tämä ihminen etsii ja kaipaa, vai onko hän vain joku harrastelija tai kokeilija. Todellinen sisäinen rauha tulee sitä kautta, että ihminen tulee ensinnä armon tuntoon. Tällaiseen armon tuntoon voi ihminen tulla missä tahansa, mutta tämä armon tunto on aina tekemisissä Jumalan sanan, pyhän evankeliumin sanan kanssa, kun pyhä henki sen kirkastaa. Minä tulin armon tuntoon työpöytäni ääressä vuonna 1948 vuoden ensimmäisellä viikolla lukiessani apostolien tekoja. En koskaan ennen tiennyt, mitä se on. En ole ollut minkäänlaista aavistusta, miltä se tuntuu, kun ihminen tulee armon tuntoon. Suuria epäilyksiä vain oli, että minä en voi siihen tulla. Että suvussani kaikki muut ovat ansiokkaampia ja he voivat tulla, mutta minä en. Mutta minä tulin armon tuntoon. Ja se on säilynyt tähän asti. Mitä kummallisimmissa tilanteissa, riemun ja kyynelten keskellä, se on aina vaan säilynyt tämä armon tunto. Ja rauha sen mukana.
koska se ei perustu ihmiseen itseensä. Armo teille ja rauha Jumalalta. Se on Jumalalta. Niin monta kuin teitä on täällä, joilla on Jumalan rauha sielussanne, niin sitä ei ole teille antanut helluntalaiset eikä luterilaiset. Se on tullut Jumalalta. Se on ihme. Niin kuin koko hengellinen elämä on ajan mittareilla mitattuna ihmettä, niin on ennen kaikkea tämä, että ihminen on saanut rauhan sieluunsa, mutta sen edeltäkävijänä oli armo, Jumalan mittaamaton armo Kristuksessa, joka pyyhkäisi pois synnin. Vaikka puhuisimme mitä tai lukisimme minkälaisia kirjoja ja minkälaisia salaisuuksia Raamatusta, me emme koskaan voi lukea parempaa toivotusta kuin tämä. Armo teille ja rauha Jumalalta. Tämän kaltaisen toivotuksen kanssa on erittäin hienoa nousta aamulla ylös, alkaa päivän tehtävät. On hienoa kulkea ajan kiireen keskellä, koska se on tosiasia ja fakta on kiirettä tai joutilasta aikaa. Ja tällainen toivotus sielussaan on erittäin turvallista käydä yövuoteelle, vaikka olisi niin poikki, ettei nimeänsä pystyisi lausumaan. Armo teille ja rauha Jumalalta. Mutta tietenkin on selvää, ettei tällainen armo, Jumalan armo, ole pelkästään tuollaisen sisäisen onnen ja rauhan aikaansaaja, vaan se on myöskin voimallinen, dynaaminen käsite. Kiitoskirjeessä samainen apostoli sanoo toisessa luvussa tästä armosta, sillä Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille. Ja kasvattaa meitä, että me hyljäte jumalattomuuden ja maailmalliset himot, eläisimme siveästi ja vanhurskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailman ajassa. Tässä on jo kysymys enemmästä kuin vain sisäisestä rauhasta, joka tulee Jumalan armon vaikutuksesta meidän kokemuspiiriimme. Tässä on kysymys siitä, että tämä armo kasvattaa. Keskustelin eilen nuoren ihmisen kanssa, useampienkin, mutta eräs heistä kertoi uskonnollisesta kokemuksestaan, ja se oli erittäin harmaata. Hän oli yrittänyt tätä tietä. Tällaisia yrittäjiä on paljon. Varsinkin sisukkaiden suomalaisten keskuudessa he yrittävät olla uskovaisia. He yrittävät kulkea uskovaisten mukana. Samalla tavalla he yrittävät rukoilla ja yrittävät yhtä ja toista. Mutta vasta sitten, kun Jumalan armo ilmestyy pelastukseksi, niin sitten vasta alkaa joku toinen yrittää. Se on ylös noussut Herra, joka sitten alkaa yrittää. Ja on tietenkin täysin selvää ja järkeenkäypää, että Jeesukselta se onnistuu paremmin kuin meiltä. Me vain antaudumme hänen henkensä valtaan. Ja kun hän yrittää, niin silloin tapahtuu tällainen tapahtumasarja, että hänen armonsa kasvattaa. On surkeaa, kun on paljon sellaisia ihmisiä, jotka ovat jo kokeneetkin Jumalan armon, niin sen jälkeen he sitten rämpivät sellaisissa laintekojen soissa, että heidän uskon elämänsä on jatkuvaa valitusta. Aina vain täytyy, eikä onnistu. Se johtuu siitä, että he yrittävät sen sijaan, että Jumalan armo heitä kasvattaisi. On siis kaksi mahdollisuutta sen jälkeen, kun Jumalan armo on ilmaantunut pelastukseksi ihmisille. Sinulla on mahdollisuus yrittää itse, eikä sitä voi kukaan estää. Jos sinä itsepäisesti yrität vain, niin yritä niin kauan, kunnes tulee päävetäjän käteen. Emme voi sille asialle mitään. Mutta toinen parempi tie on se, että antaudut Jumalan hengen valtaan ja Jumalan armo kasvattaa sinua. Tosin tämä Jumalan armon kasvattava työ on niin hitaasti etenevää aineksista johtuen, että useat haluaisivat nopeammin päästä tuloksiin, ja vaikka armon kasvatus jo alkoikin, niin he panevat taas siihen väliin Eskon puumerkkinsä. Ihminen nimittäin haluaisi saada nopeasti tuloksia, mutta näyttää kuitenkin siltä, jos puhutaan todellisesta kristillisestä kilvoituksesta,
että tämä armon kasvatus useimpien meidän kohdalla on ollut aikaa viepää, mutta se on varmaa. En tähden minä kehoitan jokaista kuulijaani aina vastaanottamaan Jumalan armon ja sallimaan tämän armon ihmeellisen työn. Ja siinä sitten ihminen säilyy niin kuin tuollaisessa ristiriidattomassa hengellisessä elämässä. Siinä ei ole mitään sellaista kireyttä niin kuin viulun kielet ovat kireällä. Ihminen, joka yrittää niin kauheasti autuudekseen tehdä töitä, niin se on niin kireä, että sitä ei tiedä, että katkeaako se vai pysyykö se koossa. On vielä kireä onnistuessaankin, se on niin omituista. Kun taas se toinen, jota armo kasvattaa, niin se on epäonnistuessaankin vielä aika vapaa. Tekee parannuksen ja kulkee eteenpäin. Tällaiset ovat siis nämä toivotukset. Armo teille ja rauha Jumalalta meidän isältämme. Isältä. Se merkitsee sitä, että kun Jumala on minun isäni, minä olen syntynyt hänestä. Tässä puhutaan uudesti syntyneille ihmisille, niille, jotka ovat syntyneet Jumalasta. Johanneksen ensimmäisessä kirjeessä, sen 5. luvussa, on ilmaistu tämä asia näillä sanoilla. Jokainen, joka uskoo, että Jeesus on Kristus, on Jumalasta syntynyt. Ja jokainen, joka rakastaa häntä, joka on synnyttänyt, rakastaa myös sitä, joka hänestä on syntynyt. Tässä on siis testi. Koko Jumalan perheväen hieno testi. Jokainen, joka uskoo, että Jeesus on Kristus, uskoo sydämessään, hän on Jumalasta syntynyt, vaikka olisi katolilainen. Ei ole mitään eroitusta. On Jumalan armotyö, kun joku ihminen tulee uskoon, uskoo Jeesukseen Kristukseen. Ei historiallisena henkilönä, ei opittuna ulkoläksynä, vaan sydämessään hän on minun vapahtajani. On Jumalan armon hengen ihmeellinen työ. Ja kun tämä on tapahtunut ihmisessä, ei sen ihmisen ole vaikea uskoa Jeesukseen. Joka ei ole tätä asiaa kokenut, niin hänen täytyy pakoittaa itsensä pitämään totena näitä asioita. Mutta kun ihminen on syntynyt Jumalasta, niin se on luontaista. Se on niin kuin hengittäminen luonnolliselle ihmiselle, uskominen on uudesti syntyneelle ihmiselle samanlainen asia. Hän on syntynyt Jumalasta ja rakastaa sitä, joka on Jumalasta syntynyt. Nythän voi olla niin, että meillä on suuria epäilyksiä joidenkin ihmisten suhteen, mutta kun me tulemme riittävän lähelle jotakin Jumalan lasta, vaikka hän olisi aivan erilainen oppi kuin minulla, niin me havaitsemme hetken kuluttua, että siinä on kummallinen sellainen kontakti, hengen yhteys, jota ei ole parhaimpienkaan maailman ihmisten kanssa. Kaikkein jaloimpien, uudesti syntymättömien ihmisten yhteys on vain sielumaailman tasolla olevaa yhteyttä. Kun sitä vastoin uudesti syntyneiden ihmisten, jotka ovat syntyneet isästä Jumalasta, kokeneet toisen syntymän, heidän yhteytensä on luonteeltaan sellaista, että siinä oleva sisäinen vibraatto on sitä suuruusluokkaa, että sitä ei pystytä edes selittämään muuta kuin niille, joilla on sama henki. Sen tähden tämä apostolinen tervehdys ja toivotus, se on isältä Jumalalta. Kun Jeesus opetti Isä meidän -rukousta, hän opetti opetuslapsiaan sanomaan Isä meidän, joka olet taivaassa. Jotkut syyttävät, että minkä tähden me emme lue Isä meidän -rukousta niin kuin muualla tehdään. Me aina olemme pelänneet sitäkin, että me opettaisi syntymättömiä sanomaan Isä meidän, joka olet taivaassa.
Sillä jos opetat kääntymättömän ihmisen rukoilemaan, Isä meidän, joka olet taivaassa, ja tämä ihminen ei ole vielä tehnyt parannustakaan, sinä johdat hänet uskonnolliseen petokseen. Ja olet vastuussa Jumalan edessä tekemisistäsi. Vasta se ihminen, joka on Jumalasta syntynyt, hän voi sanoa, Isä, joka olet taivaassa. Entäden olisikin paras, jos vähän tekisi pientä muutosta ja sanoisi, että jos kerran haluaa joku rukoilla, niin sanokoon, että kaikki valtias, joka olet taivaassa. Jos ei kerran ole mitään kokenut. Tai luoja, joka olet taivaassa. Sillä Isä meidän kuuluu opetuslapsille, niille ihmisille, jotka ovat syntyneet Jumalasta. Älköön siis kukaan leikkikö näillä pyhillä asioilla, sillä nämä ovat vakavia kysymyksiä. Roomalaiskirjeen 8. luvussa on tuttu kohta. Ja tietysti Raamatussa on niitä monia muitakin kohtia, mutta minä luen vain poimimiani kohtia tähän tarkoitukseen, koskapa toivotus oli Isältä Jumalalta. Roomalaiskirjeen 8:15. Sillä te ette ole saaneet orjuuden henkeä ollaksenne jälleen pelossa, vaan te olette saaneet lapseuden hengen, jossa me huudamme Appa, Isä. Ne, jotka ovat syntyneet Jumalasta, ne ovat saaneet lapseuden hengen. Ei merkitse hengen täyteyttä tai pyhän hengen kastetta, sillä se on asia erikseen. Jokainen uudesti syntynyt ihminen on saanut lapseuden hengen. Galattalaiskirjeen 4. luvussa tämä on vahvistettu, tämä samainen oppi tästä lapseuden hengestä. Mutta neljäs luku alkaa jakeesta 4. Mutta kun aika oli täytetty, lähetti Jumala poikansa vaimosta syntyneen lainalaiseksi syntyneen lunastamaan lainalaiset, että me pääsisimme lapsen asemaan. Ja koska te olette lapsia, on Jumala lähettänyt meidän sydämeemme poikansa hengen, joka huutaa Appa, Isä. Kun ihminen syntyy Jumalan hengestä, niin hän tietää sen. Uudesti syntyneen ihmisen hengessä liikkuu. Hän tietää, että Jumala on minun isäni. Tosin voi ottaa jonkun aikaa, ennen kuin se selviää. Sekin on myönnettävä. Minä tosin tiesin sillä minuutilla, kun usko tuli sieluun, että nyt selvisi. Nyt kuulun Jumalan perheväkeen. Ja kukaan rukoillut minun puolestani, ei kukaan saarnannut minulle. Mutta kokemukset ovat erilaisia. Mutta niin monta kuin meitä on Jumalan perheväkeen kuuluvia, niin monta kuin meitä on, joille tulee armon ja rauhan toivotus Isältä Jumalalta, me tunnemme sen täällä. Se on merkillistä, että se tuntuu yleensä tässä. Vaikea selittää. Se tuntuu ihmisen sisäisessä maailmassa. Se on hieno fiilinki. Ihminen saattaa joka päiväisi askareitaan toimittaa. Yhtäkkiä huomaa, että minä olenkin toista luomakuntaa, kun täällä sisällä on sellainen ihmeellinen tietoisuus, että Jumala on minun isäni. Minä olen syntynyt hänestä. Se antaa melkein kuin kaksinkertaiset voimat, jos Kiverion katuakin marssit ylöspäin jalkaisin. Yliluonnollinen tieto, joka hengen kautta on olemassa ihmisen hengessä. Sitten hän sanoo, että tämä tulee myöskin, tämä toivotus Herralta Jeesukselta, ja sen jälkeen käsittelee tämän asian opillista pohjaa, sanoessaan 4. jakeessa Jeesuksesta, joka antoi itsensä alttiiksi meidän syntiemme tähden. Kaikki siis perustuu siihen, että Jeesus antoi itsensä alttiiksi meidän syntiemme tähden. Uskova ihminen, joka ymmärtää tämän, että Jeesus antoi itsensä alttiiksi, hän ei ensinkään surkeile eikä surkuttele, että tekivät kauhean verityön Golgatalla, sillä hän tietää, että Jeesus antautui vapaaehtoisesti.
Ei hänelle kukaan mitään olisi voinut tehdä. Hänellähän olisi ollut kaikki mahdollisuudet kutsua 12 legioonaa enkeleitä. Mutta meidän tähtemme hän ei käyttänyt sitä. Ei häntä siis kukaan olisi voinut tappaa. Ei kukaan. Ei koko Rooman mahti. Johanneksen evankeliumissa 10. luvussa hän itse oikein tämän sanoi opetuslapsilleen, tietäen hyvin mihinkä oli kulkemassa, jakeessa 17 ja 18. Sen tähden isä minua rakastaa, koska minä annan henkeni, että minä sen jälleen ottaisin. Ei kukaan sitä minulta ota, vaan minä annan sen itsestäni. Minulla on valta antaa se, ja minulla on valta ottaa se jälleen. Sen käskyn minä olen saanut isältäni. Hän oli siis täysin vapaa mies. Ei Rooman mahti voinut pakoittaa häntä ristille. Vielä vähemmän ylipappien kiihoittama roskajoukko. Ei mikään. Hän oli valtias, Jumalan poika, mutta hän antautui. Urhoollisena taisteluun antoi itsensä, koska ei ollut mitään muuta mahdollisuutta lunastaa meitä, synnin orjia. Jeesuksen suuruus nimenomaan näkyykin ristin työssä, että hän vapaaehtoisesti antautui ristin kuolemaan. Siitä syystä apostoli palaa tähän asiaan ja tässäkin alkujakeissaan antoi itsensä alttiiksi meidän syntiemme tähden. Ja jatkaa pelastaakseen meidät nykyisestä pahasta maailman ajasta meidän Jumalamme ja Isämme tahdon mukaan. Ei siis ainoastaan syntien tähden, sillä lähtökohta on syntien anteeksi saaminen. Jeesuksen sovintouhrin kautta, niin monta kuin meitä on uskovaista, me olemme kerta kaikkiaan saaneet tukussa anteeksi koko menneisyytemme. Nykyisyydenkin, niin sanoakseni. Sillä joka on vanhurskautettu Kristuksessa, niin hän on Jumalan edessä täysin puhdas. Minä, joka kuuntelet ja minä, joka puhun, sen tähden meidän pitäisi oikeastaan laulaa välillä, että mikä seura oi. Johtuu vain meidän heikosta ymmärryksestämme ja hämärästä näystämme, että me emme näe tätä asiaa selvästi, mutta vanhurskautettu ihminen on puhdas Jumalan edessä Kristuksen ansion perusteella lainkaan riippumatta siitä, mitä virheitä hänessä on ja vanhan Aatamin jäännöksiä. Sellainen on oppi tässä kirjassa sen tähden, onkin sanottu, että hän antoi alttiiksi itsensä meidän syntiemme tähden, ja seurauksena tällaisesta lähtökohdasta on pelastaaksensa meidät nykyisestä pahasta maailman ajasta. Ihminen, joka on saanut syntinsä anteeksi, niin hänellä on edessään pitkä pelastuksen tie. Ei se tullut valmiiksi kerta iskulla. Jos joku tuli valmiiksi silloin, kun sai syntinsä anteeksi, niin ole ystävällinen ja tule todistamaan. Me haluaisimme nähdä sellaisen ihmeen. Jo tämä sanakin pelastaaksensa meidät nykyisestä pahasta maailmanajasta todistaa sitä, että uskovaisissa on vielä pelastumista aika paljon. On olemassa eräs Raamatun kirjoitus, vaikka se ei suorastaan nyt tähän sovikkaan, jonka luen myöhemmin, mutta hebrealaiskirjeen 7. luku ja jae 25 sanoo, Jeesuksesta tällaisia sanoja, ja ne varmaankin lohduttavat jokaista läsnäolijaa, jonka tähden hän myös voi täydellisesti pelastaa ne, jotka hänen kauttaan Jumalan tykö tulevat, koska hän aina elää rukoillakseen heidän puolestansa. Hän voi pelastaa täydellisesti, mutta jos minä kysyisin läsnäolijoilta, oletko täydellisesti pelastunut, niin melkein kaikki epäröisivät vastata siihen. Ja minunkin täytyisi sanoa, että niin, minä pelastuin, mutta en ole vielä täydellisesti pelastunut. Sillä jos väittäisin, että minä olen täydellisesti pelastunut, niin minun vaimoni istuu täällä. Ja voisi käydä niin kuin sen entisen saarnaajan kanssa, joka kerskasi niin täydellisestä pelastuksesta, että vaimo nosti takapenkissä kätensä, hän oli pieni ihminen niin kuin minunkin. Ja
eikä saarnaaja huomannut, että vaimo on siellä, niin vaimo kohotti kätensä ja sanoi, että muista, että minäkin olen täällä. Niitä syystä tämä, että voi täydellisesti pelastaa, se sisällyttää itseensä vanhurskautuksen, joka on täydellinen asia. Me olemme otollisia Jumalan edessä. Se sisällyttää itseensä pyhityskilvoituksen, joka on meneillään, eikä tule valmiiksi ennen kuin päämaalissa. Ja se sisällyttää itsensä ruumiin lunastuksen, jona päivänä tämä täydellinen pelastus on tosiasia. Jotkut ovat joutuneet vaikeuksiin, kun he haluaisivat täydellisen pelastuksen heti, tässä ja nyt. On jotakin, mitä voidaan saada tässä ja nyt, mutta tämä täydellinen pelastus, joka merkitsee Jeesuksen kaltaisuutta, se ottaa koko elämän, vaikka 50-60 vuotta kilvoiteltaisiin ja vieläkin jää osa tekemättä. Toisessa korintolaiskirjeessä on eräs kohta, joka tosin ei ehkä aivan sanatarkasti tähän kohtaan sopisikaan, mutta se antaa jonkinlaisen tuollaisen kuvan, millä tavalla tämä asia etenee. Ja hän pelasti meidät niin suuresta kuoleman vaarasta ja yhä pelastaa. Ja häneen me olemme panneet toivomme, että hän vielä vastakin pelastaa. Tässä on tosin muiden asioiden yhteydessä käytetty pelastuksesta tällaista kolmiosaista toteuttamissuunnitelmaa. Hän pelasti, hän pelastaa ja vastakin pelastaa. Ja kun hän vastakin pelastaa, kun pasuuna kajahtaa, silloin on pelastus täydellinen. Nytkin se on riittävän hyvä meille syntisille. Armahdetuille syntisille. Jos siis sinä olet pelastunut ihminen, nyt se merkitsee sitä, että sinä olet vanhurskautettu ja Jumala hyväksyy sinut Kristuksen ansiossa, sen tähden, että veri vuoti ristiltä ja sinun syntisi on pyyhitty pois. Mutta huomaat itsessäsi matkan varrella, että sinussa on vielä pahoja ajatuksia, sinun sanasi eivät ole täydellisiä ja tunnet maailman viettelystä. Meissä kaikissa on sellaisia piirteitä, epämiellyttäviä piirteitä. Johtuu siitä, että hänen pelastava työnsä menee meissä eteenpäin. Ja hän jatkaa sitä. Ja vastakin pelastaa. Kiitos Jumalalle. Sen tähden tämä toivotus on täällä erittäin hyvä pelastaaksensa meidät nykyisestä pahasta maailmanajasta. Mehän emme ole siitä vielä pelastuneet, me pelastuimme vain synnin velasta ja tuomiosta. Mutta paha maailman aika, jolla on meidän vanhassa luonnossamme sillanpää asema, joko sitä tahdomme tai emme, niin se on vielä voitettavissa ja siitä on pelastumista. Ja monet taistelevat pahan kieroutuneen luonteensa kanssa. Ja täysin vapaita emme siitä ole kukaan. Meille tuottaa meidän luonteemme melkoisia hankaluuksia tällä matkalla, saarnamiehille ja kaikille. Jos siis sinulle tuottaa sinun luonteesi vaikeuksia, niin samassa veneessä ollaan. Mutta näissä kaikissa meidän Herramme Jeesus Kristus antaa meille jalon voiton. Hänen armonsa kasvattaa meitä niin, että me voimme hyljätä kaiken sen, mikä on paha, ja kulkea eteenpäin. Ja hänen työnsä meissä näin jatkuu. Sen tähden tässä onkin lopussa. Hänen olkoon kunnia aina ja iankaikkisesti. Aamen. Hänelle kuuluu tässä asiassa, niin kuin kaikissa muissakin, kunnia, sillä hän on se, joka uhrasi itsensä, hän on se, joka meille armon antoi, hän on se, joka jatkaa meissä armotyötään, ja hän on se, joka päättää sen päivänsä mennessä. Siis olkoon meidän Herrallemme kunnia nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen.